Declaramos céus abertos neste lugar. Me julistetaan, että taivaat on auki tässä paikassa. Céus abertos na Finlândia. Taivaat on auki Suomessa. Céus abertos nas casas, nas famílias. Taivaat on auki perheissä, kodeissa. Céus abertos nos nossos corações. Taivaat on auki meidän sydämissämme. Aplauda o Senhor se você crê. Taputetaan Herralle, jos uskotaan. Sä tervetullut tänne oot, tervetullut sydämiin, tapahtukoon tahtosi. Jumala, tule meitä kohtaamaan, tule lasi puhdistaa, täällä liiku vapaasti. Jeesus.
Jokaisessa perheessä let the heavens open. avautukoon taivaat. If you are with your family here, can you please get together? Jos sä olet sun perheesi kanssa, niin voitko etsiä sun perheesi, olkaa yhdessä. If you are with your wife, your children, please get together. Jos sä olet sun A sister, vaimosi, brother. miehesi kanssa, siskon kanssa, lasten kanssa. The greatest revival happens in our family lives. Suurin herätys tapahtuu meidän perheissämme. And we're going to have a time of prayer and prophecy over the men, the women, the children, the families. Ja meillä on nyt sellainen hetki, kun me profetoidaan ja rukoillaan miesten puolesta, naisten puolesta, lasten puolesta, perheiden puolesta. E eu sei que tem muitas pessoas nos assistindo no Brasil. Ja mä tiedän, että meitä myös katsellaan paljon sieltä Brasiliasta. Nós vamos ter um tempo de oração pelas famílias, Me rukoillaan perheiden puolesta. pelos homens, mulheres, os filhos. Miesten, naisten, lasten puolesta. Porque o maior avivamento acontece na família. Koska suurin herätys tapahtuu siellä meidän kodeissamme. Se você está aqui sozinho, ainda assim você tem uma família. Jos sä olet tullut tänne yksin ilman perhettä, niin tiedä, sinulla on perhe Por isso täällä. você vai se lembrar do nome das pessoas da sua família e vai orar por eles Ja onde eles sinä voit estiverem. muistaa sinun perheen jäseniäsi nimiä, jotka eivät ole täällä So nyt. even the ones who are not with their relatives right here, you can pray for their families wherever they are. Sä voit rukoilla sun perheesi puolesta, missä ikinä he ovat. Amen. Amen. And I would like to invite my husband now to Haluaisin minister to pyytää the men. mun mieheni julistamaan miesten ylle. Eu quero falar para os homens. Mä haluan puhua nyt miehille, jotka on tässä. Deus nos chamou Herra on kutsunut meidät para sermos os guardadores da nossa família. olemaan meidän perheemme suojelijoita. Essa é a nossa responsabilidade Tämä maior. on meidän suurin vastuumme. Por isso somos tão atacados. Siksi meidän päälle hyökätään niin paljon. Quando os homens caem no chão, Kun miehet nujerretaan, quando os homens são atingidos, são feridos e caem. kun miehiä satutetaan ja he kaatuvat. Os muros de proteção da família caem também. Perheen suojelluksen muurit kaatuvat. E por isso há tantos Orpukapa. dessa posição. Koska miehet ovat lähteneet siltä paikalta, joka heille kuuluisi. Mas Deus quer levantar os muros de proteção ao redor das famílias. Mutta Jumala haluaa nostaa ne suojeluksen muurit perheen ympärille. E por isso Ele nos chama nessa noite. Ja sen tähden hän kutsuu meitä tänä iltana. Precisamos nos posicionar. Meidän täytyy ottaa paikkamme. A proteção da nossa família Meidän perheemme suojelus depende de nós. se kuuluu meille suojeleminen. Deus colocou sobre nós essa responsabilidade. Jumala on laittanut meidän yllemme tämän vastuun. A nossa esposa se sentirá mais segura. Meidän vaimomme tuntee olevansa turvassa. Os nossos filhos se sentirão mais seguros. Meidän lapsemme tuntevat olevansa turvassa. Quando nós, homens, Kun me miehet assumimos a nossa posição. otamme meidän paikkamme. Isso não tem a ver apenas com as famílias, Ja tässä ei ole kyse vaan nyt perheistä, mas também com as nações. vaan myös kansakunnista. Quando Deus criou o mundo, Kun Jumala loi maailman, Deus chamou o homem Jumala kutsui miehen para guardar o jardim. pitämään huolta siitä puutarhasta. O homem deveria ser essa muralha de proteção naquele jardim de Deus. Jumalan suunnitelma oli, että mies olisi se suojeluksen muuri sen puutarhan ympärillä. Precisamos assumir a nossa posição. Meidän täytyy ottaa paikkamme. Eu queria que você fechasse os seus olhos. Mä haluan pyytää, että sä laitat Se, que é silmäsi homem. kiinni.
Sinä, joka olet mies. E que você orasse comigo. Ja rukoile mun kanssani. Pai, no nome de Jesus. Isä, Jeesuksen nimessä. Tu te deixar. Nyt. Me perdoa. Anna anteeksi, Porque eu sou responsável. koska minä olen vastuussa. Eu não cuidei do meu casamento. En pitänyt huolta minun avioliitostani. Não cuidei da minha esposa. En pitänyt huolta minun vaimostani. Não cuidei dos meus filhos. Enkä minun lapsistani. Perdoa-me, ó Deus. Anna anteeksi, Jumalani. Perdoa-me. Anna anteeksi. Tänään. Niin vartija. Quero proteger o meu casamento, ó Haluan Deus. suojella mun avioliittoani. Quero proteger os meus filhos. Minun lapsiani. Levanta-me, ó Deus. Nosta minut, Jumala. Faz-me saber que tu me fazes forte. Sinä teet minusta vahvan. Dá-me força. Anna minulle voimaa. Dá-me a coragem. Anna minulle rohkeutta. Que eu consiga liderar a minha casa. Että osaan johtaa minun kotiani Direções seguras. hyvään suuntaan. Direções boas. Turvalliseen suuntaan. Dá-me sabedoria, ó Deus. Anna minulle viisautta, Jumalani. Que eu consiga Että osaisin mostrar o caminho para minha família. näyttää tietä minun perheelleni. Mostrar o caminho para os meus filhos. Näyttää tietä minun lapsilleni. Perdoa-me, ó Deus, Anna minulle anteeksi, Jumala. por não cuidar bem da minha esposa. Että en ole pitänyt hyvin huolta vaimostani. Por sempre falar palavras duras com ela. Että olen puhunut hänelle kovia sanoja. Perdoa-me Anna anteeksi pelas vezes em que eu não conversei com ela. niistä hetkistä, kun en puhunut hänelle. Eu fiquei magoado Loukkaannuin e me calei. ja olin hiljaa. Fiquei indiferente com ela. Ja kohtelin häntä eri tavalla. Eu a fiz sofrer. Minä sain hänet kärsimään. Perdoa-me, ó Anna Deus. anteeksi, Jumalani. Coloca amor no meu coração. Laita rakkautta minun sydämeeni. Faz-me amar a minha esposa. Että voisin rakastaa vaimoani. Assim como Cristo amou a igreja, Niin kuin faz-me amá-la. Kristus rakasti seurakuntaa. Que eu esteja disposto a morrer por ela. Että olisin valmis kuolemaan hänen Que eu puolestaan. esteja disposto a protegê-la até o fim. Että olisin valmis suojelemaan häntä loppuun asti. Oh Deus, Hei Jumalani, abençoa o meu casamento. siunaa minun avioliittoni. Livra-nos do mal. Ja päästä meidät kaikesta pahasta. Não deixa haver traição no casamento. Älä salli petoksen tulla meidän avioliittoon. Livra-nos do adultério. Päästä meidät kaikista aviorikoksesta. Livra-nos da Vapauta. pornografia. Pornosta. Livra-nos do mal, Senhor. Kaikesta pahasta. Guarda os nossos olhos. Varjele meidän silmämme. Que os nossos olhos sejam olhos bons. Että meidän silmämme olisivat hyvät silmät. Para que o nosso casamento seja protegido. Että meidän avioliittomme säilyisi turvassa. Oh Deus, Jumalani, ajuda-me. auta meitä. Eu quero passar tempo com os meus filhos. Mä haluan käyttää aikaa lasteni kanssa. Não quero ignorar os meus filhos. En halua jättää heitä huomiotta. Eu não quero perdê-los. Oh Deus. En halua menettää heitä, Isä. Ensina-me a abraçá-los. Auta minua halaamaan heitä, opeta. Ensina-me a brincar com eles. Opeta minua leikkimään heidän kanssa. Eu quero conversar com eles, oh Mä haluan Deus. jutella heidän kanssa, Jumala. Ajuda-me Auta minua. para que os meus filhos cresçam em segurança. Mä haluan, että lapseni voivat kasvaa turvassa. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Pai, Isä, eu oro agora mä rukoilen nyt
Por aquelas pessoas que se sentem sozinhas. Niiden puolesta, jotka tuntevat olevansa yksin. Por aqueles homens que não tiveram pais. Niiden miesten puolesta, joilla ei ollut isiä. E que cresceram sem um referencial de pai. Ja jotka kasvoivat ilman isän kuvaa. Cura esses corações. Paranna nämä sydämet. Tira esse espírito de orfandade desses Ota corações. niistä sydämistä pois se orpouden henki. Deus toca agora esse coração. Kosketa nyt näitä E sydämiä. arranca essa ferida em nome de Jesus. Ja revi irti se haava. Oh Deus, Jeesuksen traz nimessä. cura. Tuo parantuminen. Que esse homem saiba que o Senhor é Pai que ama. Että nämä miehet saisivat tietää, että sinä olet Jumala, joka rakastat isää. Que ele saiba que o Senhor nunca o abandonou. Että Herra, sinä et ole koskaan heitä jättänyt. Traz cura. Tuo parantuminen. Traz cura. Tuo parantuminen. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Pai, Isi, oro pelos homens solteiros. rukoilen niiden miesten puolesta, jotka on vielä yksin. Guarda-os, ó Deus do mal. Herra, varjele heidät pahasta. E que eles queiram constituir família. Että heidän halunsa olisi rakentaa perhe. Abençoa-os, ó Deus. Siunaa heitä, Isä. Que haja casamentos na Finlândia. Että tulisi avioliittoja Suomeen. Que haja filhos nessa terra. Lapsia tähän maahan. Famílias criadas no caminho do Senhor. Perheet, jotka kulkevat sinun teitäsi. Ó Deus, Jumala, que os homens assumam a sua posição. ottakoon miehet paikkansa. Que os homens se levantem como guardiães da família. Että miehet nousevat perheensä suojelijoina. Que os homens se levantem como guardiães dessa terra. Ja tämän maan vartioina. Que eles vivam a promessa do Senhor. Että he elävät sinun lupauksiasi toteen. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Nosta sun kädessä siinä paikassa, missä sä oot. Mies, kaikki miehet tässä salissa. Vanha jää taakse. Nyt on uusi aika. Ja mä julistan Suomen. Ensi vuonna, vuosi 2016, nouse Suomessa uusi miehisyys. Uusi miehisyys. Nuoria miehiä, vanhoja miehiä, jotka nousevat ja loistavat Isän, taivaan Isän, sydän, rakkauden koko tälle kansalle. Koko tälle kansalle. Me julistetaan Jeesuksen nimessä. Mies, ole vapaa. Ole vapaa. Ole vapaa toteuttamaan Jumalan kutsu sun elämään. Ole vapaa. Vapaa. Olemaan se mies, joka alusta lähtien vapaa kahvista, vapaa häpeästä, vapaa peloista, vapaa syytteistä, ja mä julistan, että Suomen tunnetaan miehistä, jotka ovat rakastavia. Miehistä, jotka ovat tunteellisia. Jeesuksen nimessä. Jos sä uskot näin, anna Jumalalle iso aplaudi.